No niin, se olisi yötä. Ihan justi. Ja just olin lähdössä nukkumaan, kun puhelimet soi, kun olin tuossa jo nukkumaan menossa, niin puhelimet rupes, tai toinen numero soi. Mä en muistanut laittaa sitä äänettömän, niin se soi niin pirusti, että olen kohta nukkumassa, niin ei kannata soitella. Eikä tässä, niin ja mitäs muuta tähän iltaan kuuluu, tähän tiistai-iltaan. Toi mun video kesti 9 minuuttia, siinä oli 2 minuuttia Full HD:tä ja loput oli sitten toisella tällä kameralla, millä nyt kuvaan, niin kuvattu video. Niin laitoin sen sitten Full HD:nä, niin mä ajoin sitä videoa ensiksi. Mitähän mä oisin renderöinyt sitä? Ei kun mä ajoin sitä ensiksi koneelle, tai sitä, että sitä ennen kuin se lähti ajaan palvelimelle YouTubeen, ensiksi ennen kuin se lähti YouTubeen ajamaan, 54 minuuttia ensiksi, ja sitten kun se lähti menemään YouTubeen, 2 tuntia 40 minuuttia ajelin videoa tänään, plus 50, ensiksi 54 minuuttia, plus 2 tuntia 40 minuuttia, 2 tuntia 40 minuuttia video on tänään tumpattu, ja siihen päälle vielä 54 minuuttia. On tänään tumpattu melkein 3 tuntia yhtä 9 minuutin videoa Full HD:nä tumpattu eteenpäin. Tänään. Joo, mitäs muuta? Kävin suihkussa. Sitten mä pesin pyykkiä. Mitäs muuta? Ei muuta kuin hikoillut täällä, kun mä oon hikoillut täällä kunnolla. Mä oon kautta ollut niin hikinen toi iltapäivä tai iltakin. Hirveen hiki. Suihku oli aivan turhaan. Kävin suihkussa, ei nyt ole yhtä hikinen, mikä oli silloin kuin ennen suihkua. Huhhuh, varmaan täytyy katsoa, jos aamulla kipasi äkkiä suihkussa. Jos sitä sitten aamulla nopeasti pyörähtää suihkussa, kun tuntuu silmalle, että on semmoinen hiki, että ei mitään rajaa. Suihkuttaminenkin oli aivan turhaa. Kun nytkin hiki virraa siihen malliin ja kello on sen verran, että enää voi suihkuun mennä. Jos sitä sitten heti 8 aikaa aamulla laittaisi kahvit tulee nopeasti, sillä aikaa kun kahvit tulee, niin sillä aikaa kävisi suihkussa, niin voisi pärjätäkin, pärjätä sitten siinä. Niin. Mulla on siinä 4 tuntia 9.11, 12.1, 12 jälkeen pitää jo suunnistaa katsoa, koska bussi tulee. Mä menen 2 ja pääsin 6 illalla, vai vartti yli 6 illalla pois, niin siinä on sitten mun päivästä alkaa viikonloppu. Ei tässä mulla sen kummempaa. Täällä vaan hikoillaan siihen malliin, että huhhuu. Ei ole pitkään aikaan ollut tämmöstä, että kun suihkukaan ei kannata. Ei tässä sen kummempaa. Meitsi lähtee nukkumaan, että saa nukuttua jonkun verran, että kun nukutaan sieltä ainakin 2-4, melkein 9 tuntia ehkä voisi nukkua tästä, jos kipastaan aika nopeasti tästä nukkumaan. Että. Tällaista. Odottanut, että video tulee. Silloin kun mä ajan videoa tuossa editiltä eteenpäin, niin silloin mä en tee tietokoneella yhtään mitään, ettei se sitten editti saattaa ilmoittaa, että videon lataamisesi epäonnistuu, ja sitten joudutaan uudestaan lataa. Tuossa kattonut vähän telkkaria, ja sitten mä kattelin tätä vähän matkaa tätä. Tää on loistava, tää on 5/5. Tää on, suosittelen tällaista kattoa, tää on, vaikka tää tuntuu, että tää on lapsellinen elokuva, mutta mä suosittelen katsomaan. Tää on hiton hyvä, 5/5. Kattelin vähän matkaa alusta. Ja ei tässä sen kummempaa. Katsotaan, mitä huominen tuo tullessaan sitten illalla. Ja huhhuh, täytyy varmaan tällaista tähän. Täällä vaan naama punaisena, naama kiiltää oikein auringonvaloon, kun hiki on naamalla, niin se oikein huomaa, kun se kiiltää tää iho, kun hiki virraa naamalla. Ei tässä sen kummempaa, että hikoilullisiin tunnelmiin täältä tähän.